7, 22 ja radalle 2 vielä 36 poimitaan tuote. Nyt on kaikki ratapaikatkin merkitty ja nyt lähdetään katsomaan tilannetta. Eli 15 numerolla Jesse Pakarinen kokonalaiskuljettaja kahdella tulee kärkipaikalla tuonne nelospisteelle. Eli rana keskiltä syhryä sitten 28. Jani Oranen on kakkupaikalla 17. Numerolla Pruutilainen kolmantena 5. Virhonen 22. Corleone siinä viiden kärkeä. Sitten tulee 36. Thank you.